kun mä lupasin, että mä teen maiden. No, mä tein sen maiden, mut me kattoo se. Tuolla. Moikka, mennään Välkälle. Moikka. Ollaan Välkällä, me ollaan taas Välkällä. Mä kuvan snappia. Joo, ja mä kuvan kaikkea mitä ikinä sattuu maideita. Mut kuitenkin, moikka taas. Moi. Kello on nyt jotain vähän vaille 12. Mä pääsin koulussa, ei 12 kun 2. Vähän yli 2, kello on jotain vähän yli 2. Ja mä pääsin vasta vähän aikaa sitten koulusta. Ja nyt kun mä tulin kotiin, niin mä nyt menen syömään välipalaa. Sitten mä teen läksyt. Ja nähdään välipalalla. No niin, mä en siis voinut nyt siis käytännössä syödä, koska sattuu mahaan. Ja mua sattuu siis edelleen mahaan. Mutta joka tapauksessa mä teen nyt läksyjä. Nähdään. No, mä en nyt ihan ymmärrä, mutta täällä on kaikkea krääsää. Minun englannin kirjaa. Ja täällä on kaikkea tuolla. Tuossa on englannissa. Saaks ne jutut, mitkä siinä kuoressa? Tää on 3B. Me käytetään tätä. Sori nyt vähän. Kirjoita oma sanaluokkaruno. Ei! Me mennään tommoseen. Nähdään! Sori kun mä en nyt näe kunnolla, mutta kello on aika paljon ja me ollaan just katsoa salkkareita. Ja sitten mä syödän iltapalaa. Pestään hampaat ja mennään nukkumaan. Mä kuvaan sitten, mutta en nyt. Moi moi! Salkkarit loppu äsken. Ja mä vähän leikin Let's äsken. Ja joo. Ja semmonen juttu, että mä menen nyt saunaan ja mä teen ehkä huomenna room tour 2016. Vaikka tänässä näyttikin vähän mun huonetta. Mun käsi pysyy silleen tosi hyvin silleen. Tää näyttää tosi coolta, mutta nähdään. Nyt me käytiin suihkussa ja kello on jotain vähän yli 10. Ja seuraavaksi äiti katsoo mun pään. No niin, nyt on illan viimeiset kohokohdat. Eli mantis. Tässä mantis. Ja sitten nukkumaan. Joo, sen jälkeen mä menin nukkumaan. Ja tämä video oli tässä. Moi moi!